Tervetuloa kanavalle, tämä on Wolperin yhteen virallinen kanava. Itse asiassa mun piti tehdä tämmönen studio demo spesiaali ja etsin itse asiassa yhtä kasettia, jota en löytänyt, ja sitten löysin kaikkea muuta. Ja tällä kanavalla itse asiassa ei ole tullut koskaan niin kuin tätä silleen ihan juurtajaksain storia selitettyä, mutta ja voiko sitä nyt edes selittää, mutta tähän juttuun sisältyy aika monta asiaa. Tässä on tammikuu 89 ja se on yksi juttu, eli Wolperi-yhtyö on aloittanut jo ennen sitä 90 juttua tavallaan, tai tämä on ollut tätä jälkipolttoa vanhoista jutuista, ja anyway. Tähän nimeenkin liittyy jotain tarinaa. Kun mä sen kuvan jostain löydän joskus, niin voi siitä tehdä enemmän juttu, mutta tämä örkki tässä niin liittyy siihen, että silloin armeija kaveri teki tämmöisen, kun mä sanoin, että tarvitsisi bändille logon tämän luolamien. Se on yksi juttu. Sitten yksi juttu on, että tätä on äänitetty tammikuussa 89 ja tehty demo, jossa on 7 biisiä 5 tunnissa ja paikka on ollut Tonin studio. Ja Toni, mulla on ihan hataria muistikuvia. Mä muistan vaan, että siinä hänen Tonin studiossa on ollut pari kertaa. Ja sitten toinen on se, että Toni, mä en edes muista minkä maalainen Toni on, mutta Tonilla oli itsellään bändi ja näihin samoihin aikoihin olin aloittanut työt muistaakseni Suomen Postissa ja oli pikkujoulut ja sitten Tonin bändi muistaakseni soitti pikkujouluissa. Itse asiassa Wolperi-yhtye soitti myös pikkujouluissa, sitten oli After Hours, niin Toni soitti siellä ja oli kovat pailut. Eli tämmöisiä juttuja. Tässä basso Henkka, rummut Harri, kitara Ari. Huomasin just, että Rollarit on julkaissut uuden biisin. Siis nyt eletään vuotta 2023. Ja Angry taitaa olla sen biisin nimi. Ja katsoin sen videon. Ja kuulostaa Rollarilta. Onko se, tuleeko siitä Rollari-klassikko? En rupea arvioimaan. Video on ihan maukas. Siinä on paljon käytetty taas tätä uutta teknologiaa. Saatu restauroitua kaikki vanhoja filmejä ja sille upotettu siihen videoon. Se on yksi juttu, mutta mä en tiedä, mikä assosiaatio mulle tästä tuli, koska tässä on
tässä demossa, jos nyt kuuntelee vaan tota kitaraa silloin, kun se osuu kohdilleen, niin tähän kyllä kulmioituu aika paljon semmoisia juttuja, mitä silloin teinivuosina on opetellut ja kuunnellut, että tähän soittamiseen, niin siellä on kaikki likit yritetty saada peräjälkeen. Niin kun, laitetaan vielä yksi esimerkki tästä. Kasetti kelaa tuossa, niin mulla on itse asiassa, jos nyt ajattelee tätä Valper-yhtyeen, tätä suomenkielistä uraa, niin olisiko tuossa 3 semmoista studio demo-sessio ollut. Ja on tällekin kanavalle tullut niitä biisejä. Biisin nimi on Bring It On Home, eli tää on cover-biisi, laulu solistina Henkka. Joo, eli tällaista meininkiä. Ja tämä nyt kuvastaa silleen vähän sitä, että mitkä on ollut silloin itselläni teinivuosina, niin tällainen, ja mikä aika monella mullakin bändillä oli niin kuin tavallaan tämä hurrikanesmeininki ja rockmeininki, niin se on tavallaan ollut tätä jälkipolttoa tässä, ja ennen kuin sitten on alkanut se suomenkielisten biisien tekeminen. Itse asiassa tässä vaiheessa, niin mä jotenkin, vaikkakin olin laulanut, niin mä sitä jotenkin vähän ujostelin, ja ei se ollut niin itsestäänselvä asia, että rupeaa niin kuin laulaa. Ja sitten sitä vaan rupesi niin kuin tekemään laulaa, ja sama niiden biisien kanssa. Mä itse asiassa just katsoin, tubessahan tämmöisiä kanavia, paljon näitä jenkkilässä tehdään tämmöisiä kanavia, että miten kirjoitellaan parempia biisejä ynnä muuta, mitä kannattaa ottaa huomioon kaikkea. Siis tubessahan nykypäivänä siis, jos sä haluat tietää jostain jotain, niin siellä löytyy vastaukset kaikkeen. Ja sitä rupesin niin kuin miettimään, että toihan on ihan hauskaa, kun nykypäivänä analysoidaan kaikkea sille juurta jaksain. Että ja varmasti on näin, että jos kaikkia näitä aspekteja ottaa huomioon, niin kehittyy siinä asiassa. Ja kun muistaa vaan sen, että tulee jonkunlainen omalainen tatsi, ja tarviiko kaikki olla sitten niin jotenkin hiottua. Se on sitten toinen juttu, ja makuja on niin monia, että sanooko asian suoraan vai onko se joku metafora tai jotain tällaista.
Niin mihin me voidaan tästä hypätä? Kysyn sinulta siellä. Voisi laittaa vielä tämmöisen toisenlaisen version aiheesta. Tässä kohtaa varmaan miettii, että what is this? Mutta nämä on ollut näitä ensimmäisiä tämmöisiä yrityksiä tehdä biisejä ja yrittää lauleskella. Ja nämä on niitä ollut alkuaskeleita. Eli tämmöistä rockabilia, ja taitaa olla sähkörummut jopa tässä. Joo. Mä huomaan, että aina kun tässä on ollut breikkiä näistä videoista, niin ennen kuin lämpenee, niin pitäisi jo lopettaa. Ja mä itse asiassa tässä vähän aktivoinut itseäni muihin asioihin tai joutunut tekemään muita juttuja, ei ole ehtinyt tällä kanavalla piipahtaa mutta mä ajattelin, että voisi tätä taas pitää tämmöisen huoltopäivän täällä ja toi oli ensimmäinen demo, studiodemo. Tämä on ollut 90, eli tästä on tavallaan on sit lähtenyt tämä suomenkielinen Valperry rullaamaan. Ja näitä biisejä tai nämä biisit on siellä, niin ei ruveta toistelemaan itseä siinä kohtaa. Sitten seuraava. Taitaa olla tää. Ja tästäkin on siellä pari biisiä. Mutta tässä voisi nyt ihan vaan tämmöistä katsoa tätä soundillista eroa, että miltä kuulostaa sitten pari vuotta myöhemmin tehty tämmöinen. Tämä on ollut 93 vuoden alussa. Niin tähän siis on liittyy sellainen story, että siinä alkoi vähän tulee niin kuin hyytymys siihen hommaan osittain miehistöllä ja sitten oli muistaakseni tämä studiosessio varattuna ja sitten tämä päätyi semmoiseen ratkaisuun, että tässä on itse asiassa rumpuja ja basso soittaa ihan toiset hemmot ja tuli tämä kolmen biisin studiosessio tai demosessio tehtyä sitten. Niin ja sitten tähän liittyy vielä semmoinenkin, että hajosi vahvistamiset putket. Tuli aika semmoinen vähän omituinen kitarasoundi vielä. Tässä me iskee paha oloa, ei mitään mä voin.
Joo, tässä on tota aika... miten mä nyt ajattelisin, että soundimaailma aika tämmönen suomi-rock. Tota, ja toi teksti... en tiedä, toi tekstin tekeminen, niin se on ollut enemmän semmoista rytmistä tekstittämistä, että itsellä toi on tullut sit vasta toi, ehkä toi enemmän toi tarinan kertominen tai toisenlainen lähestymistapa on tullut vasta myöhemmin. Mutta tota, toisaalta näissä on, on tietysti semmoinen, nyt kun kuuntelee, niin jonkunlainen raikkaus olemassa. Niin tota, ja tuossa on itse asiassa toi kuvani. Se on pöllitty eräältä tietyltä yhtyöltä. Niin kuin piti aina näitä kansia näihin demokasetteihinkin yrittää väsätä. Tää biisi löytyy kanavalta. Tää on tota Tähtiä ja tähtäisiä. Tää on itse asiassa ollut yksi sellainen ratkaiseva biisi, tai sanotaan semmoinen biisi, joka on vähän niin kuin vienyt yhtyettä eteenpäin. Päässyt tuota suomi-rock-karsintoihin ynnä muuta tällaista, mikä oli tietysti ihan hauskaa. Ja tämä on ollut 93 kesällä tehty 4 biisin. Tota, tämmönen demosessio. Ja voisi laittaa ton seuraavan, jota ei ottanut sinne laittaa vielä. Kaikki mennyttä on. On tän seuraavan biisin nimi. Tämä on tota vähän tämmöisissä kevyt rock-tunnelmissa. Tämä on vähän tota kevyemmästä päästä, jos nyt ajattelee tätä. Tätä biisinikkarointia nyt ihan tota toimiva. Toimiva ralli ja tota, oppia ikä kaikki. Sitten tota, tässä on tämmöinen tota, rankat sessiot osa 1. Tota, siellä taitaa olla se Laura-biisi, eli ennen kuin tota, ruvettiin tekemään sitä LP-projektia, niin yritettiin itse äänittää ja ajateltiin, että jos pystyisi sillä tavalla tekemään tota, levyn, mutta sota, onhan tässä tietysti ihan huikea ero olla oikeassa studiossa tai sitten tehdä treenikämpällä. Niin et vaikka kaverilla oli silloin ihan hyvät äänitysvehkeet, mutta sitten onneksi toteutui toi levysysteemi, että tota, se on kuitenkin ihan kiva juttu, että vaikka itse asiassa tota, mä just katsoin itse joku video ja tuossa niinku, mikä liittyy tähän tekemiseen on se, että kun tekijällä itsellään on aina tämä tota, tietynlainen tyytymättömyys lopputuloksi ynnä muuhun. Ja se on silleen, että se tavallaan pitää sen moottorin käynnissä. Eli jos mä nyt ajattelisin, että onpas tää kaikki niin hienoa, niin se olisi niinku that's it. Eli tota, tähän tekemiseen kuuluu tavallaan se semmonen, että voi olla hetkittäin semmonen, on häkeltynyt siitä, että mites tuommoista nyt on saanut synnytettyä ynnä muuta, mutta tota, loppujen lopuksi niin siihen
että se, niin kun, se homma menee eteenpäin, niin täytyy olla tietynlainen tyytymättömyys kuitenkin. Mikä on tavallaan ihan kauhean paradoksi, mutta jos ajattelee tota niin kuin musiikin tekemistä tai vaikka instrumentin oppimistakin, niin ei sitä voi edes koskaan oppia. Ja sitten se on samaan aikaan hieno asia, eli aina voi oppia jotain uutta. Ja tota, sitten siellä pohjalla on aina se joku semmoinen perusta, eli tavallaan sen perustan tarvii siihen, että niin kuin tämän het pääsee tänne. Eli tänne ei voi päästä ilman, että on täällä jotain. Ja sitten sanotaan, että jos pääsisi nyt vaikka tohon, niin sieltä puuttuu niin paljon sellaista ehkä sitä tietoa. Voisi olla sellainen onnenkantamo, niin pääsee tohon, mutta tota, puuttuu sitä perustietoa niin paljon, että sitten putoo taas. Eli tavallaan täytyisi se talo niin kuin rakentaa. Ensin se kivijalka ja sitten tota, olla siellä pilvissä, niin se toimii ehkä paremmin. Katsotaan, onko tässä mitään järkevää, mitä ei ole vielä tullut sinne laitettua. Mä tein itse asiassa tuossa havainnon, että on ihan hirveästi kasetteja. Ja tota, tämähän toimi sillä tavalla, että mä oikeastaan äänitin koko ajan treenejä, tai ainakin äänitin sillä tavalla, että tota, jos oli uusi biisi, niin siitä pitää saada kasetille versio. Eli tavallaan esimerkiksi, jos on pausseja treenejä ja kaikkea tällaista, että voi palauttaa sen mieleen, että se oli yksi pointti, oli se. Ja sitten tota, mahdollisuuksien mukaan aina keikat äänitettiin, eli tota, tätä materiaalia on loppujen lopuksi aika paljon, ja tota, niistäkin, jos kävisi läpi, niin saisi jonkun setin tavallaan siitä kehityskaaresta, ja tota, minkälaisia biisejä on ollut, ja mihin se on sitten mennyt, ja kaikkea tällaista. Ja tota, kun ajattelee sitä, että minkälaiset kuinka yksinkertaista se nykypäivänä on niin kuin tämä kaikki tällainen, että ottaa kuvia tai videoita tai äänittää, niin nykyaikana on, niin kuin, on tota, tosi hyvät systeemit niin kuin siihen verrattuna. Ja sitten taas toisaalta nyt on tapahtunut se, että mä en tiedä, mikä on se loppujen lopuksi se tilanne, kuinka paljon on bändejä, kuinka paljon treenataan, kuinka paljon käydään keikolla, vai onko tämä vaan sitä tavalla, että tuijotetaan luuria ja sitten näin, tota, katsotaan näitä tuolta, tota, Instagramista näitä influenssatyyppejä, että yritän olla tällainen. Voi olla niin kuin, että tavallaan mä elän jossain täällä tota, näissä tota, siinä mielessä menneisyydessä, tai mulla ei ole tätä kosketuspohjaa tähän, että mikä se on nyt on niin kuin in. Ja tota, oikeastaan ei mua edes kiinnosta niin kuin se, että mikä on niin, että tota, mä teen tätä mun omaa juttua ja tämä kanava tekee omaa juttua. Tämä perustuu ihan muihin tekijöihin kuin siihen johonkin, tota, no mihin nämä nyt kaikki muut systeemit perustuu, niin tämä perustuu ihan johonkin muuhun. Eli tässä, tota, jos ajattelee, niin 90, niin siinä on tullut demo, sitten on tullut sinkku, sitten 91 sinkku, sitten tota, 92 LP, sitten 93 on tullut pari demoa, ja tota, sitten 94 on ollut, tai olla niin kuin viimeisempiä keikkoja, ja tota, olisiko siitä 95 alkaen, niin sitten oli tavallaan tota, tämä niin kuin, tämän bändin tämä, tavallaan se elinkaari oli siinä. Ja se on itse asiassa aika monessa jutussa, jos ajattelee tämä tota, karman laki, niin se on ehkä
olisiko se semmoinen 7 vuotta. Voi ajatella itsekin muuten elämässä 7 vuoden sykliä, että mitä tapahtuu. Että se on aika mystinen juttu tämä 7 vuotta. Eli oli kauhea tarve tehdä tämä video ja oli kauhea suunnitelma, että tästä tulee nyt aina pitää olla se, mitä on tekemässä, niin siitä pitää tulla paras. Ja tulihan tähän nyt vähän jotain uutta, mutta olisiko tässä kaikki tällä kertaa ja kiitän siitä, kun piipahdit kanavalle ja jatkamme harjoituksia ensi kerralla. Aihe on sama, mutta eri tuotantojen kanssa, eli aihe pysyy koko ajan samana. Ja katsotaan, onko mä löytänyt jotain uutta kivaa näytettäväksi. Ei muuta kuin hyvää päivää, happy day, ja tässä on muuten, kokeilin nyt tätä mikrofonia, on vanha keikkakone tässä, niin musta tässä on ihan hyvä soundi. Ei muuta kuin kiitos ja ensi kertaa. Moi moi.